otetaanko noin pikku tauko tästä? Joo. Joo. Pisuli. Pisuli ja hakee yhden oljuuden. Me pelaat aikuisten miesten kanssa, uskot sä jälleen. Pisuli Pilsteri. Onko sulla tommonen soittajani vai? Kuka soitti? Brrrr. Kohta tietässä on. Anaali Rauhanen. Tiio, hoi. Voi voi. Matuusit soi. Mä testaan nyt toi, miks tää äänitys ja ainoa asia mikä tänne tuli oli Anaali Rauhanen. No sit se toimii. Minkä takia? Palas point! Koskee mun aivoo, palas point! Mä voisin myydä niil tota nois nii tommosen laulu. Tehdä miljoonia sillä. Palas point rupee selvästi vaikuttaa. Aattele, kun joka kerta 4-5 kertaa päivässä kuulisit radiosta. Palas point! Let me touch your teach me point! Mitä? Aihe ei se alkanutkaan vielä. Joku yksi pelaaja puuttuu. Mä luulin, että se oli kippo kun puuttuu, kun se tuijotti tyhjiltään. En mä halunnut morjesta kun... Mä sain Dreidelin playerikoneksi. Minkä? Dreidel. Mikä helvetti se on? Se vituu noitten juutalaisten se hyrrä. Juutalaisten hyrrä? Ei mitään käsitystä, mistä se puhuu. Juutalaisilla on se jouluhyrrä. Dreidel. Näetkö sen pölypallon, kun just lentää mun ja kipon naama edestä? Kattakaa, mä olen meksikolainen siivojatar. Ei. Monkey man, don't ever you die. Monkey man, you are alive. Monkey boy, you are my hero. Voi vittu, mikä biisi. Aika hyvä. Tää on vitu hyvä. Minä onks Esa-Matti kakalla? Ei. Joo, sä oot niin hiljana. En mä osaa lisätä näitä keskustelua. Ainoastaan kun Esa on kakalla, niin silloin se pitää kovaa ääntä. Ei, kun mä ajattelin. Voi vittu. Toi meni niin väärin. Se meni erittäin väärin. Se on meidän suunnitelma nyt. Koska mä just sanoin niin. Joo. Toi on hyvä suunnitelma. Mä kannatan. Hyvä. Kuuliks se Toni? Henri kannattaa. Enkö mä kirjoittele? Ei, älä kannata sitä. Kannatan. Älä, kun se on muutenkin hyvin vaikeaa. Koko sydämestäni. Hyvä. Ei, koko saavun sydämestäni. Hyvä. Niitä on niitä, kato se video se, missä ne ihmiset paskanta niin, että niillä on jalat koukus. Ja pistää niitä semmoset niinku jalkatukkiin semmotti, että ne saa niinku polvet rintaa silloin, kun ne menee sontamaan, kun silloin ihmisellä on niinku suoli mukaan oikein luonnollisemmassa asennossa. Niin, skuottaamista joo. Niin saisko sitä yhdistelty tuon meidän polkukoneen kanssa? Tiedätkö se pienet polkimet vessanpöntön reunaa? Sit sä sotket samaan aikaan, kun sä ajat sitä sontaa ulos. Mitä vittua oikeesti? Kuntopaskailu. Sit sais varmaan joku patentin tehty. Lopeta. Et jalosta sitä yhtään sitä ajatusta. Onko sulla poskoilu nimellä? Polskoilu. Puolalaiset juttu. Ei. Tää on samat huomioon kuin lekkö. Joo. Mä mietin nyt. Varmaan olisi joku hitti. Tekis niistä jotain semmosin niinku musta vessanpönttö, missä olisi liekkikuviot ja sit pienet polkimet, niin sä voit jumalauta painaa täysin samaan aikaan kuin... Minusta sinä olet pelannut hyvin Analla. Vitusta vai? Minusta. Vitusta olet pelannut. Sieltä sä aina pelaat. Mä sen mielikuva semmosesta vitumuotoisesta teltasta, mistä kurkkaa joku tyyppi. Miten vitus? Ei. Vittu teltta. Mitä sun pääs oikein liikkuu? Tää sen sanoi, että vitusta ne pelaa. No mä juoksin siihen vitu yhteen isoon palloon. Se tuli sää ja mä tulee, ui, pallo! Ja siksi, siinä meni vielä muutama sekuntina, ajattelin sitä palloa ja sitten tuli platse, mä kuolin. Pallo! Herra Jumala, mä avasin kalja... Kaija kalja. Kaija kalja, kun puhutaan. Kaija kalja ja 500 kultaa. Joo.
Syöpää. Possuu. Noilla on kaikilla kolme self-heali, niin mun ei tarvi niistä murehtia. Jos ne ei osaa itse hiilata itseäsi, niin aistakoon paska. Joo. Erittäin hyvin sanottu siellä takana. Mm. Oikea asenne. Herran jumala, kuka maksaa kalsareista niin paljon? En tiiä. Tää on olla kyllä aika laadukkaan kalsari. No jep. No niin on. Ja tulla vähintäänkin semmoista aina kun se piarasti, niin sinne tulee vaan kupla, ettei se tuu vaan läpi. Olisiko siis hienoa vai? Ei, mut siis niinku niin laadukas kangas, niin täytyy olla semmoista, että se ei päästä paskaa ulos. Ei voi se. Paska kuuluu pönttöön, ei kalsareihin. Niin, mut siis niinku suhinaa paska. Ka piaru, mikä se on? Suhina paska. Et se ei niinku päästä sitä kaasua ulos. Mitä jos me silti voitetaan? Voi vittu. Voitetaan, mutta kohan kaikilla on kivaa. Jokainen pääsee yrittämään. Kunhan jokainen vain tekee parhaansa, niin silloin kaikilla on kivaa. Tähän pitää olla tämä jodamainen tatsi. Joko tehdään tai ei tehdä. Rupesitko sä hakkaamaan? Mäkin pistän. Ai ai ai. Kaikki hakkaa itse. Kyllä nyt läski tummuu. Te ei varmaan tykänne ja huomasi, ettei me kännisoja. Tässä on hyvä gruppi tämän kanssa, kannattaa pelata. Ei. Ei kannata. Tämä gruppi on paska, se ei tykkää ihmisistä.